Hei! Tällä kertaa me puhutaan chemsexistä ja suostumuksesta. Ja jos ette tienneet, chemsex on siis tarkoituksellista päihteiden käyttöä seksin yhteydessä. Monesti näitä aineita käytetään estoista eroon pääsemiseen, seksuaalisten kokemusten vahvistamiseen, ja jotkut ihmiset mahdollistaa huumeilla useamman päivän seksipiletystä. Kun puhutaan näistä suostumushommista, niin mä tykkään selittää sen aina käyttäen sitä internetistä löytynyttä teen juontivertausta. Jos te ette tiedä, mistä siinä on kyse, niin se on tämä. Että jos sä kysyt sun kaverilta, että hei, juodaanko teetä? Ja sun kaveri vastaa, että joo, juodaan ihmeessä teetä. Ja sitten juotte yhdessä teetä. Helvetin hyvä, just noin sen pitää mennä. Mutta jos sä kysyt sun kaverilta, että hei, haluaisit juoda teetä? Ja sun kaveri vastaa, että ei kiitos. Niin jos te siinä kohtaa väkisin yritätte juottaa sille teetä, niin se on poliisiasia. Se on täysin väärin, ilmiselvästi. Samoin. Jos te olette kysynyt teidän kaverilta, että hei, haluatko juoda teetä? Ja se on vastannut ensin joo, ja sitten olette huolella tarjoillut sen kaiken silleen ja laittanut keksit siihen viereen ja kaikkea sellaista, mutta se siinä kohtaa katsoo sitä tilannetta ja on sellainen, ei mulla itse enää tee mieli ollenkaan, niin ette te voi siinä kohtaa olla sillä tavalla, sinä äsken sanoit kyllä! Ei tietenkään. Samoin, jos te olette edellisenä viikonloppuna juonut jonkun kanssa teetä, niin se ei tietenkään automaattisesti tarkoita sitä, että seuraavana viikonloppuna te saatte juoda saman tyypin kanssa teetä. Ei tietenkään. Ja nukkuva ihminen ei tahdo juoda teetä. Tajuton ihminen ei tahdo juoda teetä. Perusasioita. Ihan vaan. Älkää koskaan kysymättä, laittako teetä toisen ihmisen pyllyyn. Suostumuskysymykset on totta kai erityisen olennaisia semmoisessa tilanteessa, jossa liikkuu päihteitä. Mittain joidenkin mielestä mikä tahansa seksi päihtyneenä on ongelmallista, koska miten päihtynyt ihminen muka voi antaa oman suostumuksensa. Minä en ole yhtä absoluuttinen, mutta totta kai on olemassa raja, jossa kohtaa päihtynyt henkilö ei enää pysty antamaan suostumusta. Tämän takia seksuaalisissa tilanteissa, joissa on paljon päihteitä mukana, kannattaa vähän tarkkailla itseä ja muita, että onko joku menossa sen rajan yli. Kommunikaatio on yksi hyvä merkki siitä, että ihminen on vielä pelissä mukana, samoin kuin kyky tehdä päätöksiä ja valintoja koherentisti. Huumeita on paljon liikkeellä, ja kaikki luo niihin oman suhteensa. Minun mielestä huumeet ei automaattisesti ole paha asia, mutta jos joku luo painetta toisille siitä, että pitäisi käyttää jotain huumetta, niin se on ilmiselvästi ongelmallista. Jos kukaan tyrkyttää sulle huumeita, joista sä olet jo kerran kieltäytynyt, se on varoitusmerkki. Se on merkki siitä, että tämä ihminen ei kunnioita niitä rajoja, joita sä vedät. Ja se eskaloituu helposti seksin puolelle, koska jos tämmöinen tyyppi saa toisen ihmisen päihtyneeseen tilaan, niin sen rajoja on vielä helpompi puskea. Toisin sanoen, jos joku luo sulle painetta seksiin tai huumeiden käyttämiseen, niin se saattaa olla aika hyvä merkki siitä, että tämän ihmisen kanssa ei kannata käyttää huumeita tai harrastaa seksiä. Kiinnostavaa tässä hommassa on tietenkin se, että ihmiset nauttii näitä huumeita nimenomaan huolettoman mielentilan aikaan saamiseksi, nautinnon lisäämiseksi ja estojen poistamiseksi. Kyky heittäytyä estottomasti seksiin on itse asiassa aika harvinainen, ja useat meistä on vieläpä kasvatettu nimenomaan tuntemaan häpeää omasta seksuaalisuudestamme. Ei ole mitenkään vaikea ymmärtää, minkä takia tämä chemsex-ilmiö on syntynyt. Sille on olemassa ilmiselvä tilaus. Mutta totta kai se luo haastavan tilanteen, kun väki jahtaa seksuaalista nautintoa ja estottomuutta käyttäen laittomia päihteitä. Koska mitä enemmän skenessä on laittomuuksia, sitä enemmän siellä on myös ihmisiä, jotka käyttää sitä tilaisuutta hyväkseen. Monet ihmiset nauttii nimenomaan anonyymeista seksikontakteista tai mahdollisesti osallistuu seksibileisiin, joissa ne ei tunne kaikkia. Olkaa tällaisissa tilanteissa tuntosarvet erityisen pystyssä, koska osa niistä ihmistä, jotka ei tunne teitä ollenkaan, ei myöskään välitä teistä tai teidän hyvinvoinnista paskaakaan. Nämä tämmöiset tyypit hakeutuu näihin anonyymeihin tilanteisiin nimenomaan sen takia, että siellä ne ei jää kiinni omasta vahingollisesta käyttäytymisestään. Laittomat elementit seksibilettämisen ympärillä luo hiljaisuutta, joka mahdollistaa sekä järjestäytyneen rikollisuuden että ihan vaan peruskusipäiden toimintaa. Ihmisiä on käytetty seksuaalisesti hyväksi, heitä on ryöstetty, heitä on kuvattu salaa, heitä on kiristetty sekä chemsex-bileissä että niiden jälkeen. Eli toisin sanoen, olkaa varovaisia. Mutta vaikka me oltaisiin miten varovaisia, niin pahoja asioita tapahtuu joskus. Jos teille tapahtuu jotain ikävää, kun te seikkailette seksin ja huumeiden maailmassa, niin hakekaa apua. Se, että joku rikkoo meidän rajoja,
Se on traumaattista ja se ansaitsee hoitoa. Vaikka seksuaalista väkivallasta selvinnyt ihminen ei itse olekaan syypää siihen, mitä tapahtui, niin avun hakeminen jää melko usein hänen harteilleen. Tästä videon alta, tuolta kuvauksesta, löytyy linkkejä tahoihin, jotka voi auttaa tällaisessa tilanteessa. Ja sivumainintana, kannattaa myös katsoa itseä tasaisesti peiliin, että toiminko minä toisia ihmisiä kunnioittavalla tavalla. Jos tajuatte jossain kohtaa rikkoneen jonkun toisen ihmisen suostumusta, niin minä suosittelen hakemaan apua. Myös syyllisyys on traumaattista. Se on kuvio, jonka kanssa ei kannata jäädä yksin. Nyt mä toivotan sekä omasta että positiivisesta ry:n puolesta teille kaikille iloista, onnellista, palkitsevaa ja turvallista seksiä. Älkää koskaan olettako kenenkään suostumusta, kommunikoikaa, neuvotelkaa ja aina välillä tarkastakaa, että teidän seksikumppani tai kumppanit on yhäkin mukana pelissä. Hyvä. Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Moi!